Morjesta. Pikapisto Saimaalla. Ja nyt onkin todellinen pikapisto, että se on siirtymän jälkeen semmonen 2 tuntia aikaa pimeeseen. Ahvenen perää tietenkin lähetään, että otetaan vaikka semmonen tavoite, että 5 filee kokoista ahventa. Lähetäänpä matkaan. Joo, aloitellaanpa tästä paikkaa. Siinä on hyvin syöttikalan näkyy tuossa penkassa oleva. Saattaa tää tuulen humina vähän kuulua tähän mikrofoniin, kun unohtu tuo erillinen mikrofoni ottaa mukaan. Ottaa kameran oma mikki päälle. Se ei oikein tää tuulen humina vai mennä hyvin. Ihan pohjalinjaa vaan. Se joku 7 metriä piti olla tuossa niin viisikon. 5,5 alla. Hyvä tärppi. Veneen alla. Mitäs tuo morran muska tuot vähän viritellä? Kopsahtelee. Mitä kiinni on? Täällä on mansikkapaikka. Ihan tähän kohtaan ei pitänyt tullakaan. Huomasin niin hyvän parven, niin pakko oli jäädä viskomaan. Jäätäviä ahvenia. Onkohan liian 40 senttinen jo? No ei ihan. Joku 37-38. Komeita kölliä. Komeita kölliä. Nyt oikein tuohon morriin pure. Tätä tikille. Johtuu kyllä varmaan siitä, kun väärän värinen morri. Olisi pitänyt ottaa se punainen morri, mut. Ne unohtu kotiin.
venepilkillä ollut paras väri. Se alkoi jo innostua, että se on ahven. Täällä on aika valtavia syöttikalapatjoja näkyy, mutta tää syönti vähän semmoista niinku yleensäkin näin kylmällä väellä, että aika lailla semmoisia syöntipiikkejä. Syöntipiikkejä silloin tällöin. Veden lämpö 7.5. Onko se alle 10 asteen painoa tuo vesi, niin pikkasen se pelin henki muuttuu. On niinkuhan suht normaalia viskoa puoli tuntia tyhjä ja sitten tulee useampi hyvä köllikkä peräkkäin ja niin poispäin. Vaikkei niinku paikkaakaan vaihtaisi. Lyhyt heitä tuo keulan tuntuma, niin katsotaan josko tärräyttäis. Valutetaan oikein rauhassa pohjalinjaa. En tiedä, onko nää niin pieniä vai mikä. Ihan senttiä kuitenkaan. Mutta ei kyllä mitään isojakaan. Varmaan joku 2-5. Otetaan ronkkia vähän lisää, jos kun tulisi sitä. Se jaehtaisi tähän vauraampiakin vielä. Jokainen kuitenkaan samaa kokoa.
vähän isommin. On. Nyt on kunnon lotku. Nyt on kunnon lotku. Kunnon mörssäreet. Pien särki. Harmi, ettei oo täkyvehkeet. Vois olla aika kova ahvan täky. Sut vaan keskitytä tähän jigaamiseen. Tiedäkö antaa? Kohtahan tuo selviä. Ihan pohjaa pitkin varuuttamalla. Äsken jo kolisi. Kolisi. Tätä on karvan verran pitempi heitto. Näkee suoraan pepenaat. No taas semmoset 2-15. Norrin ympärillä pyörii kaloja, mut kun sinne matova nyt. Onko 40 senttinen jopa? Nyt on tosi iso ahven. Oliskin ahven. Ne pian haukista välillä tuntuu niin ahvelle, kun hakkaa semmoista terävää. Tää on ihan tosta veteen laata koko ajan. Mikä tää?
tuo morriikille tämän matoa. No joo, jonkin verran tullut tyhjää heitettyä tässä jo. Ja se jäi kiveekin kiinni tuohonkin. Eikö se ole hyvä hetki siirtyä toiseen paikkaan? No, mutta kuitenkin tavoitekoon ahvenia ja saatiin 3 kappaletta tässä. Et ihan hyvä alku. Jatketaan. Tuo on vähän syvempää tästä. Reilua 9 metriä. Katsotaan jos... Alkaa se rytisemään. Aina aloitetaan pohjalinjasta. Sitten jos alas syömään, niin kokeillaan välivettä. Kiviä ainakin taas löytyy. Ja löytyy lapikkaakin. Tuntuu vähän komialle. Mukava köllikkä. Katsotaan kehtaa, kun mä haavia ottaa. Mä aika raskaa. Kala olla. Kala. Ois se ehkä tullut kokonsa puolesta. Ihan hyvä vaakotettiin haavilla. Ei ole mitenkään syvälle syönyt kuitenkaan. Se tippumisen riski. Komea köllikkä. Mitäs muutakaan kuin ekaa heitolla. Toi ihan hyvä tunne tästä paikasta taas. Semmonen fiilis, että voisi tulla enemmänkin isoja. No, se fiilis kyllä aika usein. Harvemmin se tulee. No, ehkä vähän liian myöhään tulin vesille. Enää ei puuttuis kuin yksi ahven siitä tavoitteesta. Kyllä se pitäis vielä sieltä ronkkia jotenkin. Tässäkin paikkaa alku vaikutti tosi lupaavalle, mutta nää parvet on koko ajan liikkeessä. Yhteen paikkaan kuin parkkeeraan, niin ehkä pari heittoa ehtii tekemään, että se on jossain muualla se parvi. Vielä ei luovuteta.
viime hetken köllikkä. Aurinko on laskenut jo. Nostin ankkurinkin ylös. Sellainen lotko. Tulihan se loppujen lopuksi tavoitemäärä täyteen. Eli 5 filekkoon ahventa. No ihan nätin kokoisia jölliköitä. Kyllä näistä fileet irtoaa. Tätä ajattelin, että alkaa tuo aurinko laskemaan, niin lähden tonne rantaa kohti ajelemaan. Ja sen eka paikan ylittyn vielä luotaimen kanssa meidän. Ja katson, jos siinä on parvea, niin saatan vielä muutaman heiton ottaa siihen. Mutta saatan siitä jonkun pätkän kuvata, jos jotakin tulee, mutta muussa tapauksessa se on morjens.